asunto-osakeyhtiö Lahden Vesijärin katu 22. Right here. Yeah. It says from year, it is 2017. There's the right here. And 4279901. Pretty slow for 8 floors. Yeah. 10 floors. Yeah. These are not. Yeah. 5 plus 400 kilograms. It was from backpack. I think so. Hopefully. Ykkösen. Joo. Ylin kerros, niin voi mennä ylös. Martti, jos te jätte viitos. Mitä sä oot tehdä kuva? Niin, no tää hissi. Tää on uusi hissi. Mikä, tiettekö se mikä hissi täällä oli ennen? Ei. Okay. Me ollaan hissikuvaajia. Ai joo. Miksi te kuvaatte hissi? No, meidän harrastus. Ai joo, okei. Okay. Toinen hissi olisi vähän parempi, ei myös suojilla. Miten sen tää alkuperäinen? Jaksit. No, that's it.